Morjesta, Jarmo tässä taas. Nyt ollaan täällä mun valokuvaustudiolla Riihimäellä vanhalla lasitehtaalla. Ja tässä videossa mä ajattelin vähän esitellä tätä mun studiota. Tää on tällainen 35 neliöinen huone, jossa mulla on täällä muutamat studiovalot ja sitten noita taustakankaita, jotka on esimerkiksi käsin maalattuja kanvaskankaita ja sitten mulla on muutama tommonen paperinen taustakangas. Täällä me kuvataan henkilökuvia, lapsikuvia, perhekuvia ja muutamia yrityskuviakin on kuvattu. Eli tänne on aika mukava tulla ja täällä on hyvä fiilis, eikä tarvitse jännittää yhtään kun tänne tulee. Eli tervetuloa kuvaukseen. Tuossa alhaalla näet mun yhteystiedot www.jrvalokuvaus.fi ja sähköpostiosoite jarmo.rantanen@jrvalokuvaus.fi. Tervetuloa!